että vittuu, tän ajan pää kääntyy melkein 360 astetta. Inside the house. Yes, Papa. Yes, Papa. Terve. Who are you? Who are you? Metamorphosis! Sitten musta tulee yhtäkkiä kissa-ihminen. Argonian. Reptiliani! No, vaihda sitä seksiä nyt, saatana. Oho. R-rated material. Vai X? Ihan sama. Ilmeenä kun lohikäärme, saatana. Where I lay my head is home. Sori, mut tonne tota... Oh niin, mitä mä sanoin? What do you see? Onks se sokee? Se on vittu lohikäärme! Oh no shit! Paska osuu juuri potkuriin, arvon katselijat. Mitä vittu on? Ampu noi tulipalloja. Te ammutte tulipalloja vittu lohikäärmettä päin! Ootteeks te vittu tyhmiä? No vittu! Hei, kauhee killstealeri! Vittu mikä jätkä! You just got pwned! Yeah! Yeah! Vittu. Lyhty kädese! What? What sorcery is this? Joo, olet torta nyt vittu kun mä... No mä nyt tutkin paikkoja. Vittu saat ruma. Joo! Hirveellä saatana kiireellä mennään taas sitä pääjuonta ja sit sitä peliaikaa on jotain 5 tuntia, kun sä oot vetänyt tän läpi. Woohoo! Vitun peteestä. Ei! Minun ruokani. There's a bear. Just take it nice and slow, and watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take it by surprise. Ah! No mikä vittu tää... Joo, Ebin taistelu incoming ja sit vittu. Eli säälittävä karhu. Vitu aksentti. Olkaa hiljaa! Vittu! Hörl. Mulla menee lievästi hörmot noitte vittu puhumistyylin kanssa. Mihin vittu se... Vittu sä menet takaisin sit... Mikä helvetti ton eläimen ongelma on? Tuu tänne nyt sieltä. Voi jumalauta, uiva! Vittu toi peura ui nopeemmin kun mä juoksen! Ei! Oh fuck! Nyt tietenkin kun mulla ei oo kilpeä. Oh fuck! Mitä?! One hit! Nyt mä lennän kilometri ilmaa! Jumalauta! Ei tehny mitään, saatana shoutti! Ja taas kilometri ilmaa, voi vittu! Tässä ollaankin ku vittu. Ollaan ku Mikki Kiipelissä! Ja sit niitä on vittu 2! Ja mulla liitä jouset tähän. Mee mua tanssimastit, saatana. Va! Yks vittun isku! Haistakaa munaa, mä vittu kierrän, no ei helvetti sentään. Mene pois! Apuva! Mene muualle! Jumalaut!
Miksi se juoksee mua nopeampaa? Mene, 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 juoksee! Juoksee tänne se Marsoni läski. Voisko tää hevonen juosta yhtään hitaammin? Mä en just käyttänyt 1000 kolikkoa siihen, et... Vittu tää on... Vittu lusmu hevonen. Cool! Tää on niin hieno näköistä kaikki. Kaikki on niin hienoa. Kaikki on niin hienoa.